Tiedätkö, mikä on e-lasku? E-lasku on sähköinen lasku, jonka saat tilattua verkkopankistasi. E-lasku on pankkien yhdessä kehittämä, se on helppo, nopea ja turvallinen tapa vastaanottaa ja maksaa laskuja. E-laskua käyttävien määrä kasvaa tasaista tahtia, ja myös yhä useammat yritykset ja yhteisöt tarjoavat e-laskua. Oletko koskaan ajatellut, kuinka pitkän prosessin paperilasku käy läpi? Useita teollisia prosesseja paperin valmistuksesta, painoon ja kuljetuksiin, kunnes se tipahtaa postiluukustasi. Paperilasku kohtaa monta vaaraa matkalla. Se voi hävitä, mennä väärään osoitteeseen tai jopa tuhoutua. Vaikka paperilaskun maksaminen onkin suhteellisen helppoa, kun voit maksaa sen verkkopankin kautta, se ei kuitenkaan vedä vertoja nopeudessaan ja kätevyydessään e-laskulle. Voit maksaa e-laskut tietokoneella tai mobiililaitteella muutamalla napin painalluksella. Kirjaudut vain verkkopankkiin, valitset saapuneet e-laskut ja hyväksyt ne maksuun. Sinun ei siis tarvitse näppäillä laskun tietoja joka kerta uudestaan. E-laskuista ei tule kaapin täytettä. E-laskut tallentuvat verkkopankkiisi ja voit tallentaa ne myös kotitietokoneellesi tai mobiililaitteellesi, joten löydät e-laskut tarvittaessa helposti ja nopeasti. Matkoilla ollessasi sinun ei tarvitse murehtia postiluukkuusi kertyviä laskuja. Riittää, kun sinulla on verkkoyhteys ja voit tarvittaessa hoitaa laskusi missä ja milloin vain. Tai voit laittaa laskut automaattimaksuun ja keskittyä lomailemiseen. Ja matkoilta saapuessasi kotona ei odota kasa selvittämättömiä laskuja. Mikset siis helpottaisi elämääsi ja vaihtaisi paperilaskusta e-laskuun? Voit saada esimerkiksi seuraavia laskuja e-laskuina. Sähkölaskut, kaukolämpölaskut, vesilaskut, jätelaskut, luottokorttilaskut, puhelin- ja laajakaistallaskut, lehtitilauslaskut, päiväkoti- ja terveyskeskuslaskut. Huomasitko? Sinulle tulee laskuja, jotka voisit tilata e-laskuina paperilaskun sijaan. Ja tiesitkö muuten, että e-laskun hiilijalanjälki on 4 kertaa pienempi kuin paperilaskun? Nykyisin e-laskua käyttää noin 1/4 suomalaisista. Ajattele, jos puolet suomalaisista siirtyisi käyttämään e-laskua. Silloin vähentäisimme keskimäärin noin 80 000 tonnia hiilidioksidipäästöjä joka vuosi. Tämä päästömäärä mahtuisi Keopsin pyramidiin, mutta ei vain yhteen, vaan 19 pyramidiin. E-laskuista ei hyödy pelkästään maapallo, vaan myös sinä hyödyt monilla tavoin, kun siirryt käyttämään e-laskua. Voit maksaa e-laskut verkkopankissasi muutamalla napin painalluksella. E-laskut ovat turvassa verkkopankissasi pankkitunnusten takana. Saat halutessasi ilmoituksen saapuneesta e-laskusta sähköpostiisi tai tekstiviestillä, ja voit asettaa e-laskut automaattimaksuun. Sinunkin valintasi vaikuttaa. Auta säästämään luontoa jälkipolville. Voit maksaa laskut silloin, kun se sinulle sopii. Tarvitset vain verkkoyhteyden. Näiden ja monien muiden hyötyjen ja ominaisuuksien ansiosta yli 95% e-laskun käyttäjistä ovat tyytyväisiä palveluun. Mikset siis kokeilisi? Lisätietoa e-laskusta saat laskuttajaltasi ja pankistasi. E-laskusopimuksen teet kätevästi verkkopankissasi. Tule mukaan uudelle aikakaudelle. Tee e-laskusopimus jo tänään.